Otetaan vähän kuvaa tosta Vimmujen bussista. Täällä tulee vaan kuluta ja... Saatana. Siinä on toi rumpalin Nikolas tossa just menossa. En mä osaa puhua nyt sanaakaan. Mä jään nyt tässä. Tää on vitu kiitosa saatana. Mennään nyt vittu sisään. Maistuuko Rantiksen banaani? Ei nyt kiitos, ei välttämättä. Ei banaani. Taas muffis. Ottaako herra muffisia? Ei kiitos, ei muffinsia kyllä maistut kyllä. Lemmonliippu on kuitenkin sen verran tärkeä juttu, että ajattelin lentää tästä Himbuktuun. Edes keksi. Siis Himbuktuun lentää, tai siis ehkä jopa lentää Himbuktuun. Oot sä ihan selvinpäin ollut koko yö? Ei välttämättä. En välttämättä. Jeesuskin olisi ihmeessään, mikä tää homman nimi on vittu. Kyllä tää on hienoa olla kitarateknikko silleen. Minä. Mä hoidan nää kitarateknikon hommat niinku Rantissa. Tästä nää niinku voimassa jopa pikkasen pahoja tolleen. Kyllä. Ei kun tuossa ässäs. Larsua Siniko. Vittu. Ylös! Ylös! Aikaista ilman kaikkea! Ja du spelar alltså matcher. Perkele! Hei! Hei, lemmot kannattaa! Buddha! Maiga! Superdog! Hei, molemmat tykkää. Tää messuukka. Mitä sulla on menee nyt yksipäräisesti, jos mennä paskamusaan? Tuu chillaa meidän kanssa. Tule kanssamme Ripuli-aitioon. Kyllä pojat, kyllä. Ahvenen kalastusluvat ja muut haukiluvat. Ei se mitään vitu silokkeita on boksinut yöllä vittu. Oot sä niinku hereillä? Tonni seteli. Tonni seteli. Tonni seteli. Tonni seteli. Fy fan, det spritter och knark nu för fan, det är ingen räcker inte. Paha olla vittu, kaikilla on pahaa. Kaikesta ilman kaikille. Hei, kaikkihan me tiedetään. Että mussiahan ei paskata. Muuta kuin niinku äärimmäisen hädän sattuessa, mut... Jai! Zooma. Mitä zooma? Arva siinä. Tuu nyt pois sieltä, herra jestas. Oon sitä ennenkin kakattu, ei se mitään juttua. Tuu nyt pois. Ei kun lisää se meinaa paskoa vittu. No on ripuli. Mikä se housuun kinttuu vaan ja... Ripuli, ei sille voi mitään.
yksi aika helvetin väsynyt hevimies. Petteri Täkkreen. As we can see, some people don't have the potential to be awake or something. Tääkä taas toi saatana tonkka vittu. Tänne saa olla aika voissa 100 litrat kokispuolta. Ei kukaan soita minulle, soittaisinko sinulle, tunne kuitenkaan. Mäli underwear. Saatana. Ei taas vaan säätää sieltä. Ihme säätäjä kyllä. Meidän bäkkäri on muuten ihan vitun iso. Mihän se on jätkillä setti niinku tälleen? Haastapa vittu. Haastapa vittu. Sumilta tuli finkut. Niinku aina. Älä nauras. Eihän minä mitään. Nyt on vielä. Tuomas! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Saatana ei. Mitä sä teet? Jotkin saa! Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä? Suomi. Zoomi on täysillä. Vittu se perse pettää koko ruudun. No niin, me mennään nyt Jonkiksen kanssa tekemään ruokaa tänne yläkertaan. Aika me otetaan ulos. Kurmea sakkat on tiedossa. Kato sinne se meni, kato. Tsekataan tää vessasetti, kato siellä on. Pönttö. Vittu ihan niinku vittu hyvää leipää. Meidät. Onpa hyvä. No niin, tässä Nordrik kakkaraati. Kaikki arvostelee Peten paskat. Ensin otamme tässä hieman pohtakea. Tällä viisi toimii vessassa Venäjällä, vittu. Sinne läks. Heppa. Morjens. Sinne ne sukels Venäjän viemäreihin. Tää on niinku tää sammakoina. Vittu tää on suklaamousse. Haju, vittu. Siis eikö tää ollut hyvä skeida vai? Hyvä skeida, mutta tosi jees. No niin. Mitä te valitatte sit saatana? Ei tää valita, mut siis toi ihan hirveä. Se oli rehellistä paskaa, saatana! Paskaa! Hei vittu, miltä avain lähtee vittuuta? No vittu lähtee. Pullo. Eli... Mitä sä tuun? Jukki, kun teitä kautta. Niin! Kuittasin ja Jaa, mä pierulla paskan kuittasin. Hei! Menkää nyt helvettiin siitä! Niinku olis jo. Sä oot itse mun tiellä. Perkele! Let's fuck! Orgia! Näki mua! On täytyy radostaa! On se radostaa! Tule! Mä tulin suihkusta vittu hirvees tondis päällä, saatana. Mä silleen, mietin, että runkkaanko vai en. Silleen, että vittu käsi niinku menee tällä näin. Ei. Sitten mä ajattelin, että vittu mä säästän. Hyvä. Koska meillä on tänään keikka ja silloin tulee pillu. Nää aivan varmasti. No! Hei! No! No!
kans nyt pikkuhiljaa jotain. Sehän mukava.